Ei tuntunut milloin. Onko ollut hyvät sessarit tänään? Oli. Tänään oli Stadisession. Nää on nää Suomen sessarit. Täällä ei Vainikkaan nyt tietenkään pärjännyt yhtään hyvin, mutta Aleksi Jokiolla meni ihan helvetin hyvin. Ja sit Mikael Savolainen oli kans ihan kova äijä. Mut manageri hoiti kumminkin koko homman loppuun asti. Vähän oli huono olo tuossa yhdessä vaiheessa, mutta manageri silti hoiti loppuun asti. Ei silti mitään ihmeellisiä. Lava koffi meni alas ja ostin tämmösen kultin krovisen kongan, mutta tää kiiltää ainakin. Täällä voi tehdä baaspinnin. 30 leveä. Jappe tekee tolleen vaan. How to do bar. With Jappe. How to do baaspinnin, kato. Ei katsotte tangosta tälleen kiinni. Täältä tälleen ja sit kun teette oppobarssi, niin vedätte vaan täältä näin. Hyvä Jappe. Kato, näin. Mitä muuta? Ei oo yhtään vaikea. Jappe, jätä järjestyksen vaan rauhaa. Ja sit kun te haluatte tehdä tuo Venas, mikä tää tempun nimi olikaan? Tugnohander se on. No senkin voi tehdä näin vaan. Turdag. Ja Turdag. Ja Räkänen. Jos haluat tehdä Turdag, niin se on tälleen näin. Niin jo, toi ei ollut väännä. Ja sit Venaa toi cliffhanger, niin se on tälleen näin. Jappe. Ja sit Axel Golfuutteli tälleen. Japsu selittää. Ja sit jos haluat tehdä oikeesti temppuun, niin sit ruvaa stemmi irti ilmassa pyörittää tälleen takas. Ja sit tekee vielä Axel. Kiitos Jauri. Jep.